Nyt tässä meillä videolla on 5-vuotias puoliveri Tamma. Harjaillaan tässä pihalla sitä vähän ennen kuin siirrytään tonne käytävälle satuloimaan ja suitsimaan ennen ratsastusta. Niin kuin näkyy, niin hevonen on äärimmäisen kiltti. Koira räksyttää tuolla vieressä ja lapset leikkii ja nauraa ja huutaa ja hevonen ei kyllä liikahdakaan. Sopisi siis hyvin esimerkiksi ratsastuskoulukäyttöön. Siinä missä kilpailukäyttöönkin. Seuraavassa vaiheessa kuvaillaan sitten vähän ratsastusvideoa.